Rauma-Repolan Rauman telakalla vietettiin juhlapäivää perjantaina 3. helmikuuta, kun ensimmäinen Raumalla rakennettu loistoristeilijä laskettiin vesille. Aluksen tilasi viime keväänä nauvolainen varustamo Delfin Risteilyt Oy. Delfin Clipperiksi kastettu laiva luovutetaan tilaajalleen toukokuussa ja kesäkuussa se aloittaa risteilyliikenteen Turusta Gotlantiin ja Tukholmaan. Kiihkeästä kilpailutilanteesta huolimatta varustamon johto uskoo risteilyliikenteen kasvuun ja markkinaraon löytymiseen. Onhan Delfin Clipper monessakin mielessä edustava vaihtoehto nykyisille risteilymahdollisuuksille. Raumarepolassa uskotaan myös tulevaisuuteen ja loistoristeilijöiden rakentaminen saattaa hyvinkin jatkua. Varten otettavia tarjouksia on olemassa useita ja kauppoja voi syntyä jo kevään kuluessa. Delfin Clipperillä oli toimitusaikaa vain hieman yli vuosi, joten tällaisen täysin uuden alustyypin rakentaminen on vaatinut telakalta voimakasta kehityspanosta. Tässä yhteydessä laivarakennukseen luotinkin uusi, nopeampi, virtautettu tuotantotapa. Projektipäällikkö kapteeni Olof Holmborg ja markkinointijohtaja Håkan Nordström Delfin Risteilyt Oy:stä esittelivät ennen kastetta ylpeänä uutta tuotettaan. 108 metriä pitkä, 15,6 metriä leveä ja 5700 bruttoregisteritonnia ja ottaa maksimaalisesti 300 matkustajaa. Siinä on aivan lyhyesti nämä tietysti tekniikka. Ideahan on, että peittää tämmöinen markkinarako osittain ajaa semmoisella alueella, mikä on meille tuttu kaikille, jonka me osaamme erittäin hyvin täällä Suomessa, eli Itämerellä. Osittain on myöskin, että me lähdemme täältä pois silloin, kun tulee talvi ja jäitä, niin sanottu ei-sesonki aikaan, ja lähdetään niin etelään, että me varmasti saadaan tämmöinen risteilylaivan ilma. Se on periaate. Ideana on myöskin, että ajamme koko ajan suomalaisilla matkustajilla. Mikäli me emme ole Suomessa niitä ottamassa, niin lennätämme ne jonnekin satamaan, jossa nämä lastataan laivaan. Se, että sitten sisältä tämä on myöskin erikoinen muihin. Tämä ei ole niin sanottu one night ship, eli hytit on niin suuret, että niissä voi tosiaan asua jopa viikonkin. Niissä löytyy vaatekomeroita ja muuta. Esimerkiksi jokaisessa hytissä on TV, jokaisessa hytissä on jääkaappi, puhelin, hiusten kuivaaja ja niin edelleen. Eli tässä on aika korkea varustetaso näissä. Suurin piirtein 75% hyteistä on ulkolaitahyttejä, eli valoventtiileillä, ja noin 30% on sisähyttejä, eli niin sanottuja pimeitä hyttejä. Laivassa löytyy kaksi viittiä omalla parvekkeella. Moni luulee, että se on komentosilta, ne on täällä ylhäällä. Ja sitten löytyy hyttejä, jotka voi yhdistää sviitiksi, eli se on tämmöisen yhden hengen hytti, jossa on ovi tämmöisen suurempaan kahden hengen hyttiin. Että mikäli on lapsiperheitä ja muuta, niin voidaan sitten yhdistää ne. Laivassa on noin 240 alavuodetta ja 60 ylävuodetta, jotka on lähinnä tarkoitettu lapsia varten, että ne eivät vie tämmöistä alavuoteen tilaa. Vielä yleisistä tiloista, niin ruokasaliin mahtuu koko matkustajamäärä, eli 300 henkeä, jotka voivat ruokailla samanaikaisesti. Että tässä ei niin kuin jaeta minkäännäköiseen ykkös- ja kakkosluokkaan, että syödään ensin ja toiset syö sitten, vaan siinä voi periaatteessa mennä illasta kuudelta aina 11 asti. Ja silloin saa illallisen sieltä esimerkiksi. Me tulemme myöskin syömään 4 kertaa vuorokaudessa, että jokainen varmaan saa masunsa täyteen. Aamiaisen lisäksi tulee olemaan lounas, illallinen ja niin sanottu midnight buffet laivalla. Sitten meillä on siis idea on se, että tämä ruokasali toimii ravintolana koko matkan aikana. Siellä tanssitaan, siellä esiintyy orkesteri ja muuta tämä. Kun mikäli ei viihdy siellä, vaan haluaa enemmän jytämusiikkia ja muuta, niin laivassa löytyy yöklubi Disco, joka on tässä ylhäällä edessä. Ja sitten mikäli ei siellä viihdy, vaan haluaa istua rauhassa, kuunnella pianomusiikkia tai ehkä
pelata hiukan rulettiin, niin laivassa löytyy tämmöinen lounge, jossa on tämmöistä soft musicia ja viihtyisää muuten olla. Sitten täältä keskeltä löytyy talvipuutarha, joka lämmitetään syksyaikaa täällä Suomessa avuilmalla, mikä otetaan laivan sisältä. Ja se tulee olemaan täynnä vihreitä kasveja ja rottikalustoja. Siihen saa auki katon vielä, että siihen, että se on niin kuin olisi vähän sisällä ulkona tai ulkona sisällä. Myöskin tropiikkien helteessä moni mielellään hakee varjoa ja ehkä vähän haluaa ehkä vähän viileyttä, niin silloin tämä jäädytetään hiukan samalla aluilmalla, joka tulee sisustuksesta tuolta sisältä. Laivassa löytyy myöskin saunaosasto, jossa on kaksi saunaa ja poreallas. Ja sitten on ulkoilma uima-allas, joka on suolavesiallas, joka on lämmitettävä tässä aurinkokannella täällä perässä. Seuraavalla kannella löytyy sitten niin sanottu multi-use room, joka on Itämerellä, se on lasten leikkihuone, mutta lähtiessään etelään, niin se muuttuu tämmöiseksi kauneussalongiksi, koska Itämerellä ei ole tämmöisestä käyttöä. Matkat ovat sen verran lyhkäiset, eikä aurinko niin valtavan paahtava. Kun taas laiva liikennöi lämpimillä vesillä, niin leikkihuoneesta ei ole niin hirveän suuri tarve, mutta taas tämmöisestä kauneushoitolasta on ehdottomasti, koska aurinko on niin polttavaa ilma niin suolasta, että siinä joutuu ottamaan tämmöistä ehdotusta välillä. Myöskin samalla kannella löytyy sitten pikamyymälä, joka ei ole hirveän suuri, ja konferenssiosasto, jossa on auditorio, johon mahtuu 130 ihmistä, ja siinä on sen lisäksi, tai sen voi sitten pienentää niin, että siihen saa kolme ryhmätyöskentelyn huonetta, ja siinä löytyy viimeistä AV-varustusta, mitä on olemassa. Sitten seuraavalla kannella on ensimmäinen laiva, jossa on niin sanottu Videocom. Eli nyt tämä TV, joka on hytissä, ei ole siellä sen takia, että me nähdään Suomen ja Ruotsin uutiset, vaan sieltä voi myöskin sen lisäksi nähdä elokuvan. Ja sen lisäksi, mikä on vielä tärkeämpi, niin se käytetään tähän laivan operointiin. Eli me voidaan lähettää ilmoituksia yhteen tai useampaan hyttiin. Esimerkiksi jos olette jonkun ystäväperheen kanssa matkalla, tulette aikaisemmin laivalle ja haluatte mennä ottamaan iltapäivät, orkut, mutta haluatte sitten, että on treffit uima-altaan luona kello 18 ilman, että nämä ihmiset soittaa ja herättää teidät, niin voitte informaatioon ilmoittaa, että hyttiin 123 tämmöinen sanoma, että olemme uima-altaalla kello 18, tavataan siellä, olemme nyt nukkumassa, hei. Ja tämä sitten menee, kun ne tulevat hyttiinsä, niin tämä lamppu tässä TV:ssä vilkkuu niin, että ihmiset kun tietää, että tulevat hyttiin tänne, laittavat tämän TV ja saavat sillä lailla sanoman. Myöskin jos on ryhmä mukana, niin tämän ryhmän hytteihin me voidaan lähettää esimerkiksi heidän ohjelmansa. Mikä on päivän ohjelma, missä on kokoutuminen, missä on mihinkä aikaa ruokailu ja mitä syödään ja muuta tämmöistä. Ja jokainen voi ottaa tämän vastaan. Tämän aluksen tarkoitus ei ole suinkaan tehdä uusia, tietenkin tämä synnyttää uusia matkustajia, vaan tämä on selkeä vaihtoehto tälle normaalille, jos kutsutaan normaalille matkustamiselle Suomen ja Ruotsin välillä. Ja kaikki tuotteet, jotka tässä on, eli lähdöt, on uusia. Turusta kahden päivän Visby, Tukholman uusi aikataulu. Eli lähtö on mahdollisimman mukava matkustajalle. Lähtö on kello 19. Ja kun tässä kapteeni Holmoikin kertoi, niin meillä on yksi kattaus, eli tällaista jonotusta ei synny. Mielestäni me ei myöskään ole mukavaa nousta ylös Tukholmassa 7-8 maissa, vaan alussa on Tukholma 9:30.
eli on mahdollisuus nauttia lounasta, voi vaikka nukkua, jos haluaa. Eli tämä valinnanvapaus matkustajalle on erittäin, erittäin suuri. Laiva toimii myöskin tukikohtana, jos nyt puhutaan Tukholmasta, Skeppsbronilla. Eli voi tehdä erityyppisiä retkiä kaupunkiin kävellen ja kuitenkin tulla takaisin laivaan, rentoutua, käydä saunassa, kuivata hetken. Lähtöaika Tukholmasta tulee olemaan 23 illalla. Tämä mahdollistaa myöskin täysin uudenlaisen ajattelun, eli teatterimatkoja, oopperamatkoja, konsertteja ynnä muuta. Eli mä sanoisin näin, että tämä on aika paljon mielikuvituksesta kiinni, mitä haluaa kehittää. Mutta yhtä tuotetta, jota mä halusin erityisen painottaa, on koko laivan chartraus. Tämä tarkoittaa, että yritys, yhteisö, järjestö, mikä tahansa ryhmä ihmisiä vuokraa laivan itselleen, eli toimii ikään kuin laivan varustajana vuorokauden tai pitempään. Tämä joustavuussana astuu tässä mukaan, koska me pystytään myöskin, jos asiakas haluaa lähteä Kööpenhaminaan, Riigaan, Norteljeen, mihin tahansa, myöskin tästä tekemään tarjouksia. Tietenkin tietyissä raameissa. Tämä on, niin kuin mä yleensä sanon, tämä on sitten vain matematiikkaa. Eikä mikä tämän matkan hinta tulee olemaan. Mutta mä haluaisin antaa yhden esimerkin meidän syksystä. Jos vuokraa tulevan aluksen, josta nimi pian saadaan tietoon, vuorokaudeksi itselleen ja tuo laivaan 300 matkustajaa, niin kustannus on tälle yritykselle, yhteisölle noin runsaas 200 000 markkaa. Ja siihen saadaan mahtumaan koko hoito plus laivan käyttö. Ma olin ka tänu kõige teinud inimesele.
Olkoon nimesi Gerttiin kittää. Seuratkoon sinua onni ja menestys kaikilla matkoltasi. Mikä aika on näyttää tulevaisuudessa?